saakeli. Moi. No moi moi. Huomenta Iltaa. päivää. Vois vaikka Huomasit, meillä on laatuseuraa. Klaus Kroger. Kroger! Jussi, huomasitko kun tytöt hävis, kun me ei oltu kauhean laadukasta seuraa? Vittu! Janikin kuvaa sun puhelimen. Tytöt hävis! Vittu! Aivan voittaa. No vittu veis tällä kertaa. Tällä kertaa vittu. Ei. Kyllä voi. Kuule. Onko? Ylihuomenna voi. Ylihuomenna on perjantai. Kuinka aamulla ei voi voittaa. Huomenna on torstai. Huomenna torstai ja perjantaina on perjantai. Ei jumalista. Perjantait on huonoja päiviä. Maanantai, tiistai, Tänään on huomenna jo torstai. Kuoppas noita tossa. Vertaa. Kuvat samaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Nami nami. Täällä on porukas niin vitun kuohdas kyllä. Ei olla. Mitä sä Jussi on vaan. Ja Simo. Ei sulla. En mä näe Niin. vittu. Näitä uudestaan. Avaa silmä. Googerland ja 24/7. Tästä se lähtee. 2048. Tästä se lähtee. No niin. Tästä se lähtee. Mistä se lähtee? Tää tulee uusi kesäshow. Tässä mitä? Tää videokuvaus. Niin, turhaan sä naurat, koska Mä en ainakaan mä en... juonut. Promillet on kadonnut! On kadonnut. Promillet on kadonnut! Jee, maanantain Julia tulee takas. Eihän tuu vitu homo. Ei. Hyi. Mä sanon, että Sä voit runkkaa sun meatspinille ihan vittu kun on loppuviikko. Tuu. Klaus rakastaa meatspinniä. Ais. Meiku you spin me. You spin me like a record baby. Round, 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 round. No vähän niinku näin. Oikeesti. Iltaa. Tittittilililililili. Hei kaikki. Aika vittu. Kaikki seuraa mua, hei seuratkaa johtajaa. Kimmo tuu. Tulkaa nyt